Tervetuloa taas tänne Mr. Bean pelaajan pariin. Ja tällä kertaa meillä on tämmönen Lego-pallo. Mä avasin tän niin. Hiili tommonen. Akku. Rakennan tän tyypin, niin jatketaan sitten. Mä rakensin tän, niin tää varmaan kuuluu tälle tää akku. Tässä nyt on nämä täällä. Se oli taas sitten Mr. Bean pelaajille. Tää oli sitten 3. osa mun live-videoista. Se olisi moi moi.